Oppitunti 1. Viikoittainen ateriasuunnittelu. Meidän täytyy ostaa pinaatti. Pitäisikö meidän syödä tällä viikolla illalliseksi lihaa? Kyllä, ehdottomasti. Proteiinia ja kasviksia lisäämällä saat tasapainoisen aterian. Olen samaa mieltä. Suunnitellaan ateriamme, jotta voimme tehdä ostoksia tehokkaasti. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Suunnitelma säästää aikaa ja rahaa. Lisäksi se varmistaa, että syömme terveellisesti koko viikon. Kyllä, ja voimme kokeilla uusia reseptejä pitääksemme asiat mielenkiintoisina. Olen innoissani kokeilemaan yhdessä keittiössä. Minä myös. Tehdään tästä viikosta herkullinen ja ravitseva. Luomme yhdessä upeita aterioita. Oppitunti 2. Joulukuun juhlat. Joulukuu on joulukuukausi. Useimmat ihmiset tekevät paljon jouluostoksia. Kyllä, se on niin kiireistä aikaa vuodesta, mutta myös täynnä iloa ja jännitystä. Täysin. Sisustus ja juhlatunnelma ovat aina kohottavia. Pidän siitä, kuinka lomahenki yhdistää yhteisöt. Kyllä, se on loistava tilaisuus ihmisille levittää ystävällisyyttä ja iloa. Nautitaan juhlista niin kauan kuin voimme. Olen samaa mieltä. Kyse on näiden erityisten hetkien vaalimisesta rakkaiden kanssa. Yhdessä voimme luoda omia juhlaperinteitämme. Kyllä, odotan innolla kauden juhlimista kanssasi. Oppitunti 3. Matkaunet. Matka bucketlistallani sinun pitäisi ehdottomasti mennä Japaniin, se on upea kohde. Se kuulostaa uskomattomalta. Olen aina halunnut kokea sen ainutlaatuisen kulttuurin. Kyllä, perinteen ja nykyajan sekoitus on todella kiehtovaa. Olen erityisen innostunut kokeilemaan aitoa japanilaista ruokaa. Täysin. Ruoka siellä on valtava osa kokemusta. Lisäksi temppeleihin ja puutarhoihin tutustuminen olisi henkeä salpaavaa. Aloitetaan yhdessä unelmamatkamme suunnittelu Japaniin. Rakastaisin sitä. Tällaisten kokemusten jakaminen tekisi niistä vieläkin mieleenpainuvampia. Olen innoissani meitä odottavista seikkailuista. Oppitunti 4. Joukkueen dynamiikka. Uskon, että tämän uuden aloitteen tavoitteena on tarjota enemmän joustavuutta työn ja yksityiselämän tasapainottamiseen, ja se voi todella vaikuttaa tiimiimme. Täysin. Joustavuus voi lisätä tuottavuutta ja yleistä työtyytyväisyyttä tiimin jäsenten keskuudessa. Kyllä, kun ihmiset tuntevat tukea henkilökohtaisessa elämässään, he menestyvät usein paremmin työssä. Täsmälleen. On tärkeää luoda ympäristö, jossa jokainen tuntee olevansa arvostettu ja ymmärretty. Uskon, että tämä muutos voisi johtaa myönteisempään ja yhteistyökykyisempään ilmapiiriin. Ehdottomasti. Jatkamme keskustelua siitä, kuinka voimme toteuttaa nämä muutokset tehokkaasti. Yhdessä voimme auttaa tekemään työpaikastamme miellyttävämmän paikan kaikille. Olen innoissani nähdessäni myönteisiä vaikutuksia tällä aloitteella tiimiimme. Kyllä, tehdään yhteistyötä varmistaaksemme sen onnistumisen. Oppitunti 5. Harrastukset. Kyllä, otin oppitunteja muutaman vuoden. Se oli paljon kovaa työtä, mutta se oli uskomattoman palkitsevaa. Se on vaikuttavaa. Uuden taidon oppiminen vaatii omistautumista ja sinnikkyyttä.
Täysin. Pidin haasteesta todella paljon, ja se auttoi minua kasvamaan henkilökohtaisesti. Ihailen sitoutumistasi. Mitä opit näiden tuntien aikana? Opin paljon kurinalaisuudesta ja harjoittelun tärkeydestä. Ne ovat arvokkaita oppitunteja, joita voidaan soveltaa monilla elämän aloilla. Kyllä, ja se avasi minulle myös uusia mahdollisuuksia olla yhteydessä muihin. Se on upeaa. Harrastukset voivat olla loistava tapa tavata samanhenkisiä ihmisiä. Haluaisin kuulla lisää kokemuksistasi uusien asioiden oppimisesta. Oppitunti 6. Tulevaisuuden toiveet. Hei, olen viime aikoina ajatellut tulevaisuuttamme. Oletko tehnyt suunnitelmia? Kyllä, olen harkinnut muutamia vaihtoehtoja, mutta mikään ei ole vielä kiveen hakattu. Se on ymmärrettävää. On hyvä pitää vaihtoehtomme avoimina tutkiessamme. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää pysyä joustavana ja avoimena uusille mahdollisuuksille. Olen samaa mieltä. Tulevaisuuden visio voi ohjata meitä päätöksenteossa. Kyllä, ja se auttaa keskustelemaan ajatuksistamme selventääksemme tavoitteitamme. Pidetään toisiamme ajan tasalla suunnitelmistamme, jotta voimme tukea toisiamme. Haluaisin sen. On aina hyödyllistä, jos on joku, jonka kanssa jakaa ideoita. Yhdessä voimme suunnitella polkujamme ja saavuttaa unelmamme. Oppitunti 7. Yhteisöyhteydet. Joten, Mark, mistä olet alun perin? Olen kotoisin pienestä kylästä maaseudulta, kaukana kaupungista. Se kuulostaa hurmaavalta. Uskon, että siellä kasvaneella oli omat ainutlaatuiset kokemuksensa. Kyllä, se oli rauhallista ja kaunista, meitä ympäröi paljon luontoa. Ymmärrän, kuinka se muokkaisi näkemystäsi elämästä. Ehdottomasti. Se opetti arvostamaan yksinkertaisia asioita. Kerrotaan lisää taustoistamme. On kiehtovaa oppia toisiltaan. Olen samaa mieltä. Erilaiset kokemuksemme voivat tarjota arvokkaita oivalluksia. Odotan innolla kuulevani lisää tarinastasi. Oppitunti 8. Päivittäistavarakauppa. Se on hyvä kuulla. Onko sinulla omenoita? Kyllä, teemme. Meiltä löytyy punaisia ja vihreitä omenoita. Täydellinen. Rakastan molempia, ne sopivat hyvin välipalaksi tai leivontaan. Täysin. Omenat ovat myös niin monipuolisia ja terveellisiä. Varmistetaan, että hankimme joitain seuraavaa reseptiä varten. Kyllä, ja meidän pitäisi myös tarkistaa, tarvitsemmeko muita hedelmiä. Hieno idea. Erilaiset hedelmät voivat pitää ateriamme mielenkiintoisina. Olen innoissani tutkiessani kaikkia markkinoiden vaihtoehtoja. Minä myös. Täytämme kärrymme tuoreilla tuotteilla. Oppitunti 9. Yhteyksien rakentaminen. On tärkeää luoda yhteys aiheeseen ja luoda rento ilmapiiri. Olen täysin samaa mieltä. Mukavat puitteet kannustavat avoimeen kommunikointiin. Kyllä, kun ihmiset tuntevat olonsa mukavaksi, he todennäköisemmin jakavat ajatuksensa. Täsmälleen. Kyse on luottamuksen ja ymmärryksen rakentamisesta. Harjoitellaan tekniikoita, jotka auttavat luomaan tämän yhteyden keskustelujemme aikana.
Se kuulostaa mahtavalta idealta. Haluaisin kehittää viestintätaitojani. Yhdessä voimme luoda positiivisen ilmapiirin kaikille mukana oleville. Kyllä, odotan innolla kykyämme olla tekemisissä muiden kanssa. Siitä tulee palkitseva kokemus meille molemmille. Oppitunti 10. Kirjaston löytäminen. Etsin lähintä kirjastoa. Tiedätkö missä se on? Varma. Millä alueella olet? Olen tällä hetkellä lähellä puistoa, vain muutaman korttelin päässä. Oi, se on kätevää. Kirjasto on itse asiassa aivan kulman takana. Se on hienoa kuulla. Arvostan apuasi sen löytämisessä. Ei hätää. Kirjastot ovat upeita paikkoja tutkia uusia ideoita ja resursseja. En voisi olla enempää samaa mieltä. Rakastan opiskelun hiljaista ilmapiiriä. Kyllä, se on täydellinen keskittymiseen ja hyvässä kirjassa eksymiseen. Tulen innolla käymään ja tutustumaan uusiin lukemiin. Oppitunti 11. Market Adventures. Rakastan markkinoita. Menen ehdottomasti sinne. Onko jotain muuta, mitä minun pitäisi etsiä? Kyllä, ehdottomasti. Markkinoilla on usein ainutlaatuisia paikallisia tuotteita, joita et löydä muualta. Se on totta. Nautin käsin tehtyjen tuotteiden ja artesaaniruokien löytämisestä. Täysin. Se on loistava tapa tukea paikallisia käsityöläisiä ja maanviljelijöitä. Olen myös innoissani voidessani kokeilla katuruokaa, kun olemme siellä. Kyllä, uusien ruokien kokeileminen on yksi markkinoiden parhaista osista. Tehdään lista asioista, joita haluamme etsiä ennen kuin lähdemme. Hieno idea. Se auttaa meitä pysymään keskittyneinä tutkiessamme. Odotan innolla markkinaseikkailuamme. Oppitunti 12. Talvivaatteet. Jos ulkona on kovin kylmä, käytän talvitakkia. Se on fiksua. Lämpimänä pysyminen on välttämätöntä talvikuukausina. Kyllä, ja jos on vain kylmä, käytän mielelläni hanskoja tai hattua. Täysin. Pienet lisävarusteet voivat parantaa mukavuutta. Tunnen itseni aina valmiimmaksi, kun kerron vaatteeni kunnolla. Kyllä, geoostaminen on avainasemassa pysyä lämpimänä ilman, että tunnet olosi liian kookkaaksi. Huolehditaan siitä, että meillä on kaikki valmiina talvikautta varten. Hieno idea. Se auttaa meitä nauttimaan kaudesta ilman epämukavuutta. Olen innoissani voidessani omaksua talven oikeilla varusteilla. Oppitunti 13. Pelkojen kohtaaminen. Huomaan usein seisovittiani tilanteen reunalla, joka saa minut tuntemaan oloni ahdistuneeksi, ja ihmettelen, miksi edes harkitsin asettuvani sinne. On täysin normaalia tuntea niin. Pelkojemme kohtaaminen voi tuntua ylitsepääsemättömältä haasteelta, mutta se on ratkaisevan tärkeää henkilökohtaiselle kasvullemme. Ehdottomasti uskon, että juuri näinä epämukavuuden hetkinä löydämme todella vahvuutemme ja kykymme. Kyllä, ja joka kerta kun kohtaamme pelkomme, otamme merkittävän askeleen kohti itsevarmempia ja sitkeämpiä yksilöitä. On mielenkiintoista, kuinka nuo pelot voivat todella pidätellä meitä, mutta kun lopulta pääsemme läpi, ymmärrämme, että se oli kaiken sen arvoista. Täsmälleen. Jokainen kokemus opettaa meille arvokkaita opetuksia, ja juuri ne opetukset muokkaavat sitä, keiksi meistä tulee.
Olen huomannut, että mitä enemmän kohtaan pelkoni, sitä vähemmän pelottavilta ne näyttävät. Melkein kuin he menettäisivät valtansa minuun. Se on sen kauneus. Esteitä voittamalla saavuttamamme kasvu auttaa meitä kohtaamaan entistä suurempia haasteita tulevaisuudessa. Oikein. Ja mielestäni on tärkeää muistuttaa itseämme siitä, että pelko on luonnollinen osa matkaa, ei jotain, jota meidän pitäisi välttää hinnalla millä hyvänsä. Oppitunti 14. Työsuhde-edut. On virkistävää kuulla, että tällä työpaikalla aidosti arvostetaan työn ja yksityiselämän tasapainoa, mikä on nykyään yhä harvinaisempaa. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää, että työntekijät tuntevat olevansa tuetut henkilökohtaisesti ja ammatillisesti, ja juuri se tekee yrityksestä erottuvan. Millaisia työntekijöiden etuja tämä organisaatio tarjoaa, jotka edistävät tätä tasapainoa? Ensinnäkin ne tarjoavat joustavat työajat, joiden avulla voimme hallita aikamme tehokkaasti tinkimättä henkilökohtaisista sitoumuksista. Se kuulostaa uskomattomalta. Mahdollisuuden etätyöskentelyyn täytyy myös auttaa vähentämään stressiä ja parantamaan tuottavuutta. Täysin. Lisäksi he tarjoavat myös hyvinvointiohjelmia, jotka kannustavat meitä priorisoimaan terveyttämme ja hyvinvointiamme. On hienoa nähdä yritysten panostavan työntekijöidensä henkiseen ja fyysiseen terveyteen, se todella kohottaa moraalia. Täsmälleen. Kun työntekijät ovat onnellisia ja terveitä, he ovat sitoutuneempia ja motivoituneempia osallistumaan organisaation menestykseen. Näen, kuinka nämä edut luovat positiivisen työympäristön ja tekevät siitä houkuttelevan työpaikan. Oppitunti 15. Syksyn messut. Minusta on kiehtovaa, kuinka ihmiset kaupungeista kerääntyvät syysmessuille, vaikka he eivät välttämättä liity suoraan maanviljelyyn. Se on totta. Syksyn messut tarjoavat ainutlaatuisen sekoituksen nostalgiaa ja yhteisöllisyyttä, joka vetää kaikki mukaansa. Elämysten monipuolisuus herkullisesta ruoasta jännittäviin ajomatkoihin vangitsee todella syksyn olemuksen. Kyllä, ja esillä olevat käsityöt ja paikalliset tuotteet korostavat näiden maatalousyhteisöjen luovuutta ja lahjakkuutta. Se on loistava tapa pitää perinteet elossa ja antaa kaupunkilaisten arvostaa maaseudun elämää, vaikka vain viikonlopun ajaksi. Täysin. Messut luovat yhteyden tunteen ja kurottavat umpeen kaupunki- ja maaseutuelämän välistä kuilua. Lisäksi ilmapiirissä on jotain taianomaista, sillä nauru ja ilo täyttävät ilman perheiden kokoontuessa yhteen. Todellakin. Se on yhteisöllisyyden juhla, joka muistuttaa meitä elämän yksinkertaisista nautinnoista ja yhteenkuuluvuuden tärkeydestä. Luulen, että siksi nämä tapahtumat kukoistavat edelleen. Ne tarjoavat pakopaikan ja mahdollisuuden saada yhteys juuriihimme. Oppitunti 16. Kaupungin sietokyky. 18 vuoden piirityksen jälkeen on mahtavaa nähdä, kuinka kaupunki voi edelleen kukoistaa sellaisella elinvoimalla ja toivolla. Se on todella inspiroivaa. Yhteisön joustavuus kertoo paljon heidän päättäväisyydestään ja hengestään. Kyllä, haasteista huolimatta ihmiset ovat säilyttäneet identiteettinsä ja ylpeyden kaupungistaan. Se on osoitus heidän vahvuudestaan. He eivät ole vain selvinneet, vaan ovat myös löytäneet tapoja kukoistaa vastoinkäymisiä vastaan. On kiehtovaa, kuinka vastoinkäymiset voivat joskus tuoda esiin ihmisten parhaat puolet, mikä edistää yhtenäisyyttä ja luovuutta. Täysin. Päättäväisyys rakentaa uudelleen ja parantaa ympäristöään on voimakas motivaattori. Uskon, että heidän kantamansa toivo pitää kaupungin elossa, edistää kehitystä ja innovaatioita. Kyllä, ja heidän tarinansa toimii muistutuksena siitä,
että synkimpinäkin aikoina on aina valo, joka ohjaa meitä eteenpäin. Mielestäni siksi on tärkeää jakaa nämä kertomukset. Ne innostavat muita, jotka kohtaavat omia vaikeuksiaan, kestämään. Oppitunti 17. Tapaamiset bussipysäkillä. Toisinaan myöhästyessäni tai joudun sateeseen, huomaan olevani lähellä kotiasi olevaa bussipysäkkiä ja tunnen oloni hieman sopimattomaksi. On mielenkiintoista, kuinka nuo pienet hetket voivat johtaa odottamattomiin kohtaamisiin, eikö niin? Ehdottomasti. On hassua, kuinka yksinkertainen asia kuin bussin odottaminen voi luoda mahdollisuuden keskusteluun. Kyllä, ja nuo hetket johtavat usein syvempiin yhteyksiin, jolloin voimme jakaa osia elämästämme. Mielestäni se korostaa myös elämän arvaamattomuutta. Emme koskaan tiedä, ketä saatamme tavata tai mitä voimme oppia. Täsmälleen. Jokainen vuorovaikutus voi rikastuttaa kokemuksiamme ja laajentaa näkökulmiamme. Luulen, että se muistuttaa meitä olemasta avoimia ympäröivälle maailmalle, jopa arkipäiväisissä tilanteissa. Täysin. Tavallisessa on kauneutta, ja joskus merkityksellisimmät hetket tapahtuvat silloin, kun niitä vähiten odotamme. Se on loistava muistutus omaksua spontaanisuus ja antaa itsellemme olla yhteydessä muihin. Oppitunti 18. Hyvä kauppa. Kun kuulin 2 yön tarjouksesta niin kohtuulliseen hintaan, ajattelin, että se oli liian hyvää ollakseen totta. Tiedän, mitä tarkoitat. Tällaisia tarjouksia on vaikea saada varsinkin suosituilla turistialueilla. Se tekee loman suunnittelusta paljon houkuttelevamman, kun löydät jotain budjettiystävällistä. Täysin. Hyvä sopimus voi avata niin monia mahdollisuuksia, jolloin voimme tutkia uusia paikkoja pankkia rikkomatta. Mielestäni on tärkeää hyödyntää tällaisia mahdollisuuksia, varsinkin kun ne tulevat yllättäen. Kyllä, ja matkan suunnittelun jännitys lisääntyy, kun tiedät saavasi rahoillesi hyvää vastinetta. Se tekee kokemuksesta paitsi nautinnollisen, myös palkitsevan, koska tiedät, että olet tehnyt fiksun valinnan. Täsmälleen. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden luoda kestäviä muistoja ilman taloudellisen paineen aiheuttamaa stressiä. Kannatan kaikkien mahdollisuuksien hyödyntämistä, varsinkin kun on kyse matkustamisesta. Oppitunti 19. Majoituskustannukset. Matkaa suunnitellessa on tärkeää priorisoida majoituskustannukset, jotta pysymme budjetin sisällä. Täysin. Oikean majoituspaikan löytäminen voi vaikuttaa merkittävästi matkamme kokonaiskokemukseen. On usein viisasta harkita hostelleja tai edullisia hotelleja, varsinkin kun matkustat suosittuihin kohteisiin. Kyllä, ja monet hostellit tarjoavat ainutlaatuisia kokemuksia ja sosiaalisia mahdollisuuksia, joita hotellit eivät ehkä tarjoa. Lisäksi budjettimajoituksessa yöpyminen ei tarkoita mukavuuden uhraamista. Monet ovat melko viihtyisiä ja hyvällä paikalla. Täsmälleen. Kyse on tasapainon löytämisestä kustannusten ja mukavuuden välillä, jotta saamme kaiken irti oleskelustamme. Uskon, että vaihtoehtojen tutkiminen ja vertailu voi johtaa yllättäviin löytöihin, jotka parantavat matkakokemustamme. Ehdottomasti. Ja kun olemme tietoisia kuluistamme, voimme varata enemmän toimintaan ja elämyksiin. Se on win-win-tilanne. Saamme tutkia enemmän ja pitää taloutemme tasapainossa. Oppitunti 20. Eurooppalaiset haasteet. Elämä täällä voi olla haastavaa, varsinkin kun otetaan huomioon korkeammat kustannukset verrattuna useimpiin muihin Euroopan maihin. Kyllä, usein tuntuu,
että elinkustannukset nousevat jatkuvasti, mikä tekee monien vaikeaksi tulla toimeen mukavasti. On turhauttavaa, kun välttämättömät menot ovat tärkeämpiä kuin elämänlaatu, jonka pitäisi olla kaikkien etusijalla. Täysin. On tärkeää, että hallitukset käsittelevät näitä kysymyksiä ja löytävät ratkaisuja, jotka hyödyttävät kansalaisiaan. Uskon, että tietoisuuden lisääminen näistä haasteista on ensimmäinen askel kohti positiivista muutosta. Kyllä, ja avoimet keskustelut voivat johtaa innovatiivisiin ideoihin, jotka parantavat kaikkien elinoloja. On tärkeää muistaa, että vaikka haasteet saattavat tuntua pelottavilta, toivoa edistymisestä on aina. Täsmälleen. Yhteisöt, jotka kokoontuvat puolustamaan tarpeitaan, voivat johtaa merkittäviin parannuksiin. Uskon, että toisiamme tukemalla voimme rakentaa vahvemman tulevaisuuden itsellemme ja tuleville sukupolville. Oppitunti 20. Pocahontas. Hetki oli niin koskettava, kun Pocahontas juoksi Smithin luo. Hänen tekonsa kertoivat paljon hänen tunteistaan. Itse asiassa se oli ratkaiseva käännekohta heidän tarinassaan, ja se korosti hänen tunteidensa syvyyttä ja sitoutumista. Tapa, jolla hän otti hänen kätensä syliinsä, oli sekä hellä että voimakas ja symboloi yhtenäisyyttä konfliktien keskellä. Kyllä, ja se osoitti hänen rohkeutensa puolustaa uskoaan, jopa vastoinkäymisten edessä. Luulen, että tuo hetki kiteyttää hänen luonteensa olemuksen, vahva mutta myötätuntoinen, valmis riskeeraamaan kaiken. Täysin. Se on muistutus siitä, kuinka rakkaus ja rohkeus voivat ylittää kulttuuriset esteet ja tuoda ihmisiä yhteen. Heidän suhteensa historiallinen merkitys lisää heidän tarinaansa toisen kerroksen syvyyttä. Kyllä, ja se rohkaisee meitä pohtimaan ymmärryksen ja empatian merkitystä omassa elämässämme. Heidän tarinansa resonoi edelleen ja muistuttaa meitä ihmisten välisten yhteyksien monimutkaisuudesta läpi historian. Oppitunti 22. Hermostunaisuuden voittaminen. Ihmiset sanovat minulle usein, että en näytä ollenkaan hermostuneelta, mikä on kohteliaisuus, mutta se on myös huvittavaa. On mielenkiintoista, kuinka ulkonäkömme voi joskus peittää sen, mitä todella tunnemme sisällämme. Kyllä, joskus tunnen sen tutun solmun vatsassani, varsinkin ennen tärkeitä tapahtumia tai esityksiä. Täysin. Se on yleinen kokemus, ja sen tunnustaminen, että hermostuneisuus on ensimmäinen askel sen voittamiseksi. Mielestäni on tärkeää muistaa, että hermostuneisuus on luonnollinen reaktio, eikä se määritä kykyjämme. Täsmälleen. Näiden tunteiden omaksuminen voi todella auttaa meitä toimimaan paremmin ja saamaan yhteyden yleisöömme. On kiehtovaa, kuinka tuon energian muuttaminen innostukseksi voi vaikuttaa suorituskykyymme. Kyllä, ja mindfulness-tekniikoiden harjoittaminen voi auttaa meitä hallitsemaan näitä hermoja tehokkaasti. Olen huomannut, että hengitykseeni keskittyminen ja läsnäolo voi todella auttaa rauhoittamaan mieltäni. Oppitunti 23. Yksin seikkailut. Hei! Kuulin, että suunnittelet yksinmatkaa, ja minun on sanottava, että se on melko rohkeaa sinulta. Onko mielessäsi siitä huolenaiheita? Kiitos. Rehellisesti sanottuna olen innoissani, mutta myös hieman ahdistunut. Yksin matkustaminen tarkoittaa, että minun täytyy luottaa itseeni täysin, mikä on sekä jännittävää että hieman pelottavaa. Ymmärrän täysin tuon tunteen. Se on kuin astuisi tuntemattomaan, mutta se voi myös johtaa ikimuistoisimpiin kokemuksiin. Mitä kohdetta harkitset? Ajattelen Japanin kaltaista kaunista maata. Kulttuuri,
ruoka ja nähtävyydet ovat yksinkertaisesti lumoavia, mutta olen huolissani navigoinnistani yksin. Japani on uskomaton valinta. Julkinen liikenne on erittäin tehokasta, joten kunhan vähän suunnittelet, se on hallittavissa. Oletko miettinyt paikkoja, joissa haluaisit käydä? Kyllä, haluaisin nähdä Kioton temppeleitä ja ehkä jopa tutkia Tokion vilkkaita katuja. Se näyttää täydelliseltä yhdistelmältä perinteitä ja nykyaikaa, eikö niin? Täysin. Ja muista, että uusien ihmisten tapaaminen voi myös olla osa matkaasi. Joskus yksin matkustavat löytävät ystävyyssuhteita odottamattomimmista paikoista. Se on totta, ja kokemusten jakaminen muiden matkailijoiden kanssa voi tehdä matkasta vieläkin rikastuttavamman. Toivon vain, että pääsen pois mukavuusalueeltani. Kyse on poistumisesta, eikö niin? Jokainen kohtaamasi haaste auttaa sinua kasvamaan. Lisäksi palaat tarinoilla, jotka innostavat muita lähtemään omiin seikkailuihinsa. Oppitunti 24. Tuoksufuusio. Ehdottomasti voit sekoittaa erilaisia tuoksuöljyjä luodaksesi ainutlaatuisia tuoksuja ja värejä, mikä lisää jännittävää ulottuvuutta projekteihisi. Oletko koskaan kokeillut sitä ennen? En ole, mutta kuulostaa kiehtovalta. Uskon, että eri öljyjen sekoittaminen voi johtaa johonkin todella erikoiseen. Mitkä yhdistelmät toimivat mielestäsi parhaiten yhdessä? Klassinen yhdistelmä on laventeli ja vanilja, ne täydentävät toisiaan kauniisti. Laventelin rauhoittava tuoksu sekoitettuna vaniljan makeuteen luo rauhoittavan tunnelman. Se kuulostaa ihanalta. Voin jo kuvitella, kuinka ihanaa se olisi kynttilässä. Entä jotain seikkailunhaluisempaa kuitenkin? Jos haluat rohkeamman sekoituksen, kokeile yhdistää sitruunan tuoksuja, kuten sitruunaa tai appelsiinia, ja ripausminttua. Se voi olla virkistävää, ja se on täydellinen mielialan kohottamiseksi. Täysin. Tuo kuulostaa Aloita energiapurskeelta. perussuunnista ja lisää sitten Haluaisin vähitellen kokeilla noita ja yhdistelmiä. ylänurkit. Onko Tällä sinulla tavalla voit vinkkejä löytää tuoksujen täydellisen tasapainon tasapainottamiseen? rasittamatta aistejasi. Se on hieno neuvo. Joten, jos minun pitäisi luoda tuoksu rentoutumiseen, mitä ehdottaisit? Rentoutumista varten voit käyttää pohjana kamomillaa, jossa on santelipuuta ja ripaus bergamottia. Se luo rauhoittavan ja rauhallisen tuoksun, joka on täydellinen rentoutumiseen. Oppitunti 25. Unelmakohteet. Saatat nauttia Costa Ricasta tai Balista, molemmat kuulostavat upeelta. Miten ehdotat päätöksen tekemistä näiden kahden välillä? Se on vaikea valinta. Olen kuullut uskomattomia asioita Balin rannoista, mutta Costa Rica on tunnettu uskomattomasta biologisesta monimuotoisuudestaan. Mitä mieltä olette? Jos pidät seikkailusta ja luonnosta, Costa Rica saattaa olla parempi vaihtoehto. Sademetsät ja villieläimet ovat henkeä salpaavia, ja tarjolla on myös paljon ulkoilua. Se on totta. Rakastan retkeilyä ja uusien ympäristöjen tutkimista. Mutta sitten taas, Balilla on niin rikas kulttuuri ja upeat maisemat, joita on vaikea vastustaa. Olet oikeassa. Balin temppelit ja riisiterassit ovat ikonisia. Jos etsit yhdistelmää rentoutumista ja kulttuuria, Bali voi olla oikea paikka mennä. Täsmälleen. Ehkä minun pitäisi miettiä, mitä toimintoja haluan priorisoida. Jos kalistun rentoutumiseen, Bali saattaa olla parempi, mutta seikkailun vuoksi Costa Rica kutsuu minua. Se on fiksu lähestymistapa. Voit jopa harkita molempien yhdistämistä. Vietä muutama päivä yhdessä ja matkusta sitten toiseen. Se kuulostaa täydelliseltä. Kahden kohteen seikkailu antaisi minulle mahdollisuuden kokea molempien maailmojen parhaat puolet.
Minun täytyy tutkia, kuinka hallita matkalogistiikkaa. Varmasti. Ajattele vain kaikkia upeita tarinoita, jotka tuot takaisin. Olipa kyseessä sitten rannalla löhöily tai vaellus sademetsässä, jokainen kokemus on ainutlaatuinen. Oppitunti 26. Historiallisia pohdintoja. Ennen kuin lapset kasvoivat, monet äidit kuolivat synnytykseen, ja se oli haastavaa aikaa perheille. Miten luulet tämän muovanneen tuon aikakauden sosiaalista dynamiikkaa? Sen on täytynyt saada aikaan merkittävä vaikutus. Perheet luottivat usein voimakkaasti äideihin, joten heidän poissaolonsa olisi jättänyt valtavan tyhjiön. Miten luulet isien selveytyneen tästä? No, noina aikoina isät eivät yleensä ottaneet hoitavia rooleja kuten nykyään. Heidät jätettiin usein yksin selveytymään, mikä on täytynyt olla heille uskomattoman vaikeaa. Täysin. On kiehtovaa ajatella, miten yhteiskunnalliset odotukset ovat kehittyneet. Nykyään molemmat vanhemmat jakavat vastuut tasaisemmin. Kyllä, ja nuo historialliset haasteet korostavat tukijärjestelmien merkitystä. Yhteisöt kokoontuivat todennäköisesti yhteen auttamaan apua tarvitsevia perheitä. Se on hieno pointti. Se osoittaa, kuinka resilienssi oli ratkaisevan tärkeää tuolloin ja kuinka yhteisöt mukautuivat tukemaan toisiaan. Oikein. On mielenkiintoista nähdä, kuinka nämä kokemukset muovasivat sukupolvien ajan kulttuurisia näkökulmia perheeseen ja vanhemmuuteen. Todellakin. Se saa minut myös arvostamaan edistysaskeleita, joita meillä on nykyään terveydenhuollossa ja äitien tukemisessa. Täysin. Pidämme usein näitä edistysaskeleita itsestäänselvyytenä, mutta menneisyyden ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyisyyttä. Oppitunti 27. Urban Wonders. Brittiläinen Kolumbia sisältää Vancouverin kaupungin, jossa asuu noin 2 miljoonaa ihmistä. Oletko koskaan käynyt näin eloisassa kaupungissa? En ole, mutta olen kuullut uskomattomia asioita Vancouverista. Luonnon kauneuden ja kaupunkielämän sekoitus kuulostaa unelmalta. Mikä on suosikkisi kaupungissa? Rakastan upeita maisemia. Taustalla olevat vuoret horisonttia vasten luovat henkeä salpaavat näkymät, etenkin auringonlaskun aikaan. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Voin kuvitella, kuinka viehättävä sen on oltava. Onko kaupunki mielestäsi hyvän tasapainon luonnon ja kaupunkielämän välillä? Ehdottomasti. Voit tutustua Stanley Parkiin maistaaksesi luontoa ja nauttia sitten keskustan monipuolisesta ruokakulttuurista. Se on molempien maailmojen paras. Se sopii täydellisesti minun kaltaiselleni, joka rakastaa sekä ulkoilmaseikkailuja että kulttuurielämyksiä. Mitä aktiviteetteja suosittelette siellä? Suosittelen pyöräilemään rantamuurin ympäri tai vierailemaan Granville Islandilla paikallisen taiteen ja ruuan parissa. Jokaisella kaupungin kulmalla on oma ainutlaatuinen viehätyksensä. Rakastan sitä ideaa. Lisäksi olen varma, että kulttuurifestivaalit ovat uskomattomia, koska väestö on monimuotoista. Haluaisin kokea sen elävän yhteisöllisyyden. Täysin. Festivaalit heijastavat kaupungin monikulttuurista olemusta, mikä tekee siitä rikkaan kokemuksen vierailijoille. Poistut unohtumattomilla muistoilla. Oppitunti 28. Olympic Origins. Kun pelit perustettiin vuonna 1894, ensimmäiset olympialaiset järjestettiin Ateenassa Kreikassa vuonna 1896 muinaisten perinteiden tunnustamiseksi. Eikö ole kiehtovaa, kuinka pitkälle olympialaiset ovat tulleet? Se todella on. Ajatus urheilijoiden yhdistämisestä eri puolilta maailmaa kilpailemaan on niin voimakas rauhan ja toveruuden symboli. Miten se on mielestäsi kehittynyt vuosien varrella?
Vuosien mittaan se on muuttunut maailmanlaajuiseksi spektaakkeliksi, joka esittelee paitsi urheilullisuutta myös kulttuurivaihtoa. Maailma kokoontuu 4 vuoden välein, mikä on merkittävää. Totta. Ja on mielenkiintoista nähdä, kuinka myös urheilulajit ovat muuttuneet heijastaen yhteiskunnallisia etuja ja edistysaskeleita. Täsmälleen. Uusia urheilulajeja lisätään jatkuvasti, mikä palvelee nuorempien sukupolvien kehittyviä kiinnostuksen kohteita. Se pitää olympialaiset tuoreena ja ajantasaisena. Ihailen myös sitä, kuinka kisat edistävät urheilullista erinomaisuutta. Ne innostavat lukemattomia yksilöitä toteuttamaan unelmiaan taustasta riippumatta. Oikein. Tarinat urheilijoista, jotka selviävät haasteista, voivat olla uskomattoman motivoivia. Kyse on muustakin kuin mitaleista, kyse on sitkeydestä ja päättäväisyydestä. Täysin. Olympialaiset korostavat myös urheilullisuuden ja reilun pelin merkitystä, jotka ovat keskeisiä arvoja yhteiskunnassamme. Hyvin sanottu. Olympialaisten perintö innostaa jatkossakin tulevia sukupolvia ja muistuttaa meitä urheilun yhtenäisyyden voimasta. Oppitunti 29. Lomaperinteet. Joulu on useimmissa länsimaissa vuoden suurin juhla, joka on täynnä perinteitä ja juhlia. Mitä loma merkitsee sinulle? Minulle joulu on ilon ja yhdessäoloa perheen ja ystävien kanssa. Kauden lämpö on todella erikoista, vai mitä? Täysin. Antamisen ja jakamisen henki tekee siitä merkityksellisen. On sydäntä lämmittävää nähdä ihmisten kokoontuvan juhlimaan. Kyllä. Rakastan sitä, kuinka yhteisöt valaisevat koristeita ja juhlia. Se luo niin maagisen tunnelman, jota on vaikea vastustaa. Ja älkäämme unohtako ruokaa. Lomajuhlat ovat kohokohta, joka kokoaa kaikki yhteen ruokapöydän ääreen. Ehdottomasti. Ruualla on tapa yhdistää meidät. Jokaisella perheellä on omat erikoisruuat, jotka tekevät lomasta ainutlaatuisen. Täsmälleen. Jatkamamme perinteet luovat kestäviä muistoja. Onko sinulla suosikkijuhlaperinteitä? Yksi suosikeistani on puun koristelu joulumusiikkia kuunnellen. Se on yksinkertainen, mutta iloinen tapa aloittaa kausi. Se on ihanaa. Ne pienet hetket todella vangitsevat lomahengen olemuksen. Oppitunti 30. Luonnon majesteetti. Yellowstonen majesteettisuus on niin vaikuttava, että he pyysivät sen tekemistä kansallispuistoksi tuolloin. Oletko koskaan ajatellut käydä näin luonnon ihmeessä? Minulla on. Yellowstonella on erityinen viehätys geotermisillä ominaisuuksillaan ja monipuolisella villieläimillään. Sen täytyy olla henkeä salpaava kokea se henkilökohtaisesti. Täysin. Kuumien lähteiden värit ja geisiirien purkautuminen ovat todella lumoavia. Tuntuu kuin astuisi toiseen maailmaan. Se kuulostaa uskomattomalta. Voin kuvitella, kuinka puistoon tutustuminen olisi seikkailu täynnä kunnioitusta herättäviä hetkiä. Mikä on suosikkipaikkasi siellä? Sanoisin, että Old Faithful on pakko nähdä. Sen purkauksen katsominen ei ole vain vaikuttavaa, vaan myös muistutus luonnon voimasta. Ymmärrän, miksi se olisi kohokohta. Haluaisin vaeltaa polkujen läpi ja ihailla upeita näkymiä matkan varrella. Vaellus on loistava tapa olla yhteydessä luontoon. Raitis ilma ja kauniit maisemat luovat unohtumattoman kokemuksen. Lisään ehdottomasti Yellowstonen matkabucketlistalleni. Seikkailun ja rauhallisuuden yhdistelmä kuulostaa täydelliseltä.
Et tule katumaan sitä. Luonnolla on tapa nuorentaa henkeä, ja Yellowstone on erinomainen esimerkki tästä kauneudesta.